Tai sun mies matkustelee työnsä puolesta paljon ja Pirkon mies asuu eri paikkakunnalla. Te tapaatte tietysti miehenä, mutta ette vain rakastella silloin, kun haluaisitte. Mm, kyllä. Miten, Taimi, miten usein sinä harrastat itse tyydytystä? No, voisin melkein sanoa, että päivittäin, mutta että viikossa 3-4 kertaa. Vaikka kumppani olisi kotonakin? No, vaikka kumppani olisi kotonakin. Mulla on, tai meidän seksuaalitarpeet poikkeavat siinä suhteessa, että mä olen aktiivisempi osapuoli, jos näin sanotaan, kuin mun mies. Että itsetyydytyksestä on tullut tavallaan meille semmoinen luonnollinen asia meidän seksielämään. Mites Pirkko siinä? Se vaihtelee hirveän paljon niin kuin olosuhteita ja fiilisten mukaan. Että joskus saattaa tapahtua niin kuin vaikka viikossa joka päivä, mutta saattaa mennä, jäädä niin kuin viikko väliin, ettei ehdi eikä mieti. Ja musta tuntuu, että se on mulla aikalainen semmoinen rentoutumiskeino. Että silloin, jos on oikein väsynyt ja ehkä niin kuin vähän liian isoilla kierroksilla menee, niin se itsetyydytys on semmoinen, joka antaa hyvän unen. Millä tavoin sä masturboit? No yleensä mä masturboin käsillä. Mulla on kyllä semmoinen hieno Ranskasta ostettu apuvälinekin, mutta tää, jotenkin mun mielestä on hyvä kosketella mua itseäni niin kuin kehosta. Se tuntuu jotenkin luonnollisemmalta ja hyvemmältä kuin että mä käytän jotakin apuvälinettä siinä. Kyllä. Ja sitten samoin silloin kun olen miehenikin kanssa, niin eli mulla on hirveän herkkä saada orgasmi. Ja sitten yleensä mä haluan useamman orgasmin. Okay.
kiihottaakin, mutta hirveän vähän mä niitä kuuntelis kuitenkin täyttä. Kannattis teet miehet käyttää enemmän kuvamateriaalia masturboidessa naiset? Mitä mieltä olette? Joo, kyllä luulen niin. Joo. Ainakin jos näihin moniin lukemiin, niin miesten lehtiin on uskomista, niin näin tapahtuu. Mistä luulet, että se johtuu?